No kokeillaan, miten hyvin silkkipaperilla saa värjättyä hiuksia. Tähän tarvitsee lasikulhon, kuumaa vettä, silkkipaperia ja kumihanskat. Ja lisäksi minä käytän folioa, koska minä haluan itselleni raidat. Valvelija! Saanko vettä? Huhuu! Okei, minua vähän kuumottelee, koska minä siis värjään sinisellä osion hiuksista. Mm. Ja katsokaa tätä. Tuo on niin tumma. Tää haju on... Tää on vanha mökkeä. Joo, joo. Vähän ällä. Okei, millä tekniikalla sä siis teet? Mie värjään raitoja. Mie otan täältä takaa semmosen osion ja sitten laitan foliota sinne ja tämmöisellä harjalla harjaan siihen sitä väriä. Okei. Mie taas otan vaan tästä semmosen osion hiuksista ja dippaan sen tänne veteen. Tehdäänkö ensin sulle se, koska se voi olla vähän hankala yksin? Joo, tehdään vaan. Joo. Eli laitetaan tää folio, siis pitää tätä folioa. Joo. Sinne niinku taakse. Näkyykö se yhtään, kun sitä laittaa siinä hiuksessa? Sitä näyttää vaan siltä, että olisi niinku kastunut. Eipä juuri. No mut ainakin tää on helppo tapa niinku saada hiuksia jotain väriä väliaikaisesti. Niin. Jos haluan kokeilla, että sopiiko joku. Ja tämän pitäisi kestää muutaman pesun. Noin 3-4 pesua ja sit se on pois. Nyt kun me ollaan laitettu tää koko väri näihin hiuksiin, rullataan se folio ylös. Siellä ne on. Okei. Okay. Mie laitan tän minun osion vaan tähän silkkipaperi veteen. Oh my god. Tässä näkyy meidän lopputulokset. Miten pitkään sinä annoit sen värin vaikuttaa? Mulla minun hiukset oli vaan 5 minuuttia. Ja minulla oli 10 minuuttia. Ja jopa näinkin tummassa hiuksessa kyllä pystyy näkemään ton eron. Toi oikeasti yllätti, että se otti tummankin hiukseen. Ja sitten tässä on myös hyvä se, että tämä ei vahingoita hiuksia, niin kuin jotkut hiusvärit. Mutta tämä on aika sotkusta, että se kannattaa ottaa huomioon. Tuo on oikeasti ihan sikapigmenttinen. Niin on. Minä en olisi uskonut oikeasti, että nämä on näin pigmenttisiä. Minun mielestä tämä on tosi hyvä tämä väri silleen, jos vaikka haluaa jonnekin festareille, vaan silleen väliaikaisesti hiukset eriväriseksi. Silkkipaperilla värjääminen on oikeasti yllättävän jees. Voisin joskus toistakin kokeilla. Okei, nyt on mennyt 3 viikkoa siitä, kun mie testasin värjätä tätä minun hiusta. Kuten näette, tämä on kyllä vähän ruvennut haalistumaan nytten tässä ehkä viimeisen viikon aikana, mutta tämä on vieläkin aika selkeästi tässä mun hiuksessa.